Kokkolan Biorexissa keskipohjalaisten oman tähden Oona Airolan kanssa. Ja juuri äsken on päättynyt pressiesitys elokuvasta 4 pientä aikuista, ohjaajana Selma Vilhunen. Nyt kannattaa taas tulla katsomaan Oonaa. Hän onnistuu hienosti tässä Ennin roolissa. Mitenkäs tässä nyt, jos verrataan näihin aikaisempiin elokuviin, laskin tuossa, että olet tehnyt 7 teatterielokuvaa, kun lasketaan nämä myös 2 Jussi-voittoa mukaan, niin tämä olisi 7 teatterielokuvaa. Millä lailla tämä ehkä poikkeaa siitä, mitä aikaisemmin olet tehnyt? No aihehan poikkeaa valtavasti, että mähän olen tosiaan keskittynyt vähän tuohon epookkiin aiemmin, ja no en nyt pelkästään, mutta pari epokkia on tehtynä ja muuta, niin eihän se varsinkaan sieltä niin kuin meidän historiasta löydy tätä aihetta käsitteleviä elokuvia. Ja niin mua ehkä viehätti tässä tämä niin kuin raikkaus ja sitten ennen kaikkea ehkä sen vielä sen monisuhteisuudenkin niin kuin ulkopuolella niin kuin isompi teema, joka on sellainen joku tosi kaunis katse niin kuin ihmissuhteeseen, oli se sitten monisuhteisuutta tai oli se sitten parisuhte, niin sitten ehkä mua niin kuin viehätti vaan se, että ihanaa, että tässä on tällaista niin kuin tosi rehellistä tunnepuhetta ja nämä ihmiset reflektoi tosi paljon itseään ja muuta, niin se oli ehkä semmoinen, mikä mua kosketti. Toi hellä katse noihin ihmisiin oli jos tuossa nimessä 4 pientä aikuista, niin mulle tuli ihan siitä pienestä mieleen myöskin se, että miten sä olit saanut tuon lapsenomaisuuden tuohon rooliin mukaan myöskin. Keskusteltiinko tästä ohjaajan kanssa vai tuleeko se sulta luonnollisesti? Siis se ei siitä itse asiassa varsinaisesti varmaan puhuttu. Mun mielestä se tuli, tää on yksi niitä rooleja, mihin mulle tosi paljon antoi pukusuunnittelija ja sitten maskeeraussuunnittelija siihen roolin rakentamiseen. Et sitten, musta tuntuu, että kun mä sain ensimmäisen kerran se Ennin jonkun niinku mekon päälle, joka oli vähän sellainen huonosti istuva ja sellainen vähän lapsellinen, niin sillä oli jotenkin vähän lapsellisia tai kukkia siinä ja jotain tällä. Sitten se muistutti mua niinku musalukiolaisesta minusta. Ja sitten mä lähdin jotenkin niin sitä kautta ajattelemaan, mikä tämä tyyppi oikein on. Ja mietin, että tämä on tämmöinen niin harmiton, joka ei halua kellekään mitään pahaa, aika naivi. Ja se ei osaa yhtään tällaista. Se ei osaa niin pelata yhtään ihmisten kanssa. Se ei osaa laskelmoida. Se on vaan niin tosi rehellinen, joten se on ihan väärässä roolissa, kun se on niin alussa siinä niin elokuvan alussa 3. pyörän roolissa. Että ei sovi tälle ihmiselle yhtään. Ja sitten mä otin varmaan päällimmäiseksi ajatukseksi siinä roolissa sen niin kuin lapsellisuuden tai semmoisen niin kuin ihanankin lapsenomaisuuden. Mä uskon, että se oli siis täysin varmaan ajateltu Selmalta, että hän on varmaan kirjoittanut sen henkilön niin, mutta me ei kyllä puhuttu siitä. Mä huomasin, että se oli kyllä tosi iso valinta, mutta mutta mä toivon, että se toimii. Mua itseäni vähän hävetti se, kun mä katsoin. mutta sitten se oli ainakin iso ratkaisu ja mä oon siitä niinku ylpeä, että mä tein aika rohkean ratkaisu siinä. Hienoa. Kiitos Oona Airola. Hyvää joulun odotusta ja onnea ensi iltaan. Kiitos samoin. Ihanaa joulun odotusta. Elokuva 4 pientä aikuista tulee ensi-iltaan 27.12. eli heti joulun jälkeen. Tässä vieressäni on ohjaaja Selma Vilhunen. Kun aikaisemmin olet tehnyt Oscar-ehdokkaaksi päässeen lyhytfilmin ja sen jälkeen sitten olet keskittynyt nuorisoon, eli siellä oli Hobby Horse Revolution elokuva, dokkari ja sitten Hölmönuori sydän ja sitten vielä tyttö nimeltä Varpu. Niin oletko nyt, Selma, kypsynyt aikuiseksi siinä määrin, että ajattelit, että nyt on rohkeutta oman ikäisiä ja aikuisia ryhtyä kuvaamaan, vai mikä johti tähän suunnanmuutokseen? Niin jossain mielessä se on suunnanmuutos, mutta mä itse ehkä ajattelen, että sitten näiden mainitsemiesi elokuvien lisäksi mulla on siellä repertuaarissa vielä muutamia juttuja, joissa on aikaisemminkin on käsitellyt tavallaan oman ikäisiä juurikin rakkausasioita. Ja esimerkiksi dokumenttielokuvassa laulupäähenkilö oli lähemmäs 90-vuotias, niin itselle sitten se teini-ikäisiin keskittynyt jakso oli sitten ehkä enemmän semmoinen jakso ja nyt taas sitten vähän jotain toisenlaista
mulla oli niin voimakas halu kirjoittaa rakkaudesta, aika sellaisesta, sanoin niin kuin jossain mielessä sitten henkilökohtaisesta näkökulmasta. Ja kun sanon henkilökohtainen, niin tähän on sitten pakko laittaa sivuhuomioon, että mä itse en identifioidu monisuhteisena ihmisenä tai polyamorisena, että kyllä ajattelen, että olen monogaaminen, mutta sitten ne tunteet ja ne ajatukset ja ne kysymykset, mitä mä siinä pohdin siinä elokuvassa, niin kyllä niissä on semmoinen vahva henkilökohtainen jotenkin se kaikupohja. Ja näinpä sitten se ikäkin siinä aika luontevasti asettui tänne keskiän puolelle. Joo. Tuo elokuva tuo mieleen semmoisen ajatuksen, että sydän haluaa mitä haluaa. Ja myöskin Eeva Kilven tämän runon, että anna meidän hyväksyä rakkaus, me niin pelkäämme sitä. Oliko tämä vapautumisen ajatus tässä yhtenä kantavana teemana, että pitää hyväksyä erilainen käsitys rakkauksista? Kyllähän se siinä on. Siinä on varmaan joku sellainen ajatus mulla taustalla semmoisesta, hyväksyminen on ihan hyvä sana, semmoisesta niin kuin radikaalista hyväksymisestä ja sellaisesta radikaalista rehellisyydestä, että jos ihminen ikään kuin toteaa tosiasiat, että tilanne on tämä, rakastan kahta ihmistä, niin se ei, niin se ei sitten niin kuin muutu muuksi se tilanne. Että totta kai siinä kohtaa voi siis tehdä valinnan, ja se on mun mielestä ihan hyvä valinta. Siinä ei ole mun mielestä mitään väärää, ja tämä elokuvakaan ei väitä mun mielestä sitä, että etteikö voisi valita monogaamisuuden, vaikka rakastaisi kahta ihmistä. Mutta sitä tämä elokuva kyllä väittää, että yhtä lailla se, että sitten valitsee avoimesti rakastaa kahta ihmistä, niin sekin voi olla oikein ja oikeinkin oikein. Mä haluan jotenkin vaan niin vähän silleen liikutella ja vähän ravistella niitä tiettyjä laatikoita ja niitä karsinoita, mihin me ollaan aika lailla sementoitu itsemme. Tämä oli potentiaalisesti semmoinen riskaabeli aihe, koska nämä on hyvin toimeen tulevia ihmisiä ja sitten voi helposti ajatella, että he ovat itsekkäitä, että heillä ei ole mitään muita huolia kuin sitten nämä ihmissuhteet. Mutta sitten kuitenkin saat meidät katsojina liikuttumaan ja niin kuin tuossa elokuvan nimikin sanoo, 4 pientä aikuista, että lähestymään hellyydellä näitä ihmisiä. Se oli myöskin semmoinen pieni huumori siinä takana, että kun on monisuhteinen, niin tuntuu ne ongelmatkin moninkertaistuu. Kaikki on vähän moninkertaista. Joo, se on totta, että nämä päähenkilöt on ehkä itsellekin vähän uudella tavalla niin tällaisia aika hyvin toimeen tulevia. Mua myöskin kiinnosti esimerkiksi luokkaerot tässä yhteydessä. Niihin ei ehkä niinku pureuduta ihan hirveän syvälle, mutta se asetelma on siellä ja siihen liittyvät valta-asetelmat. Ylipäätään valtaa mä tässä tutkin, että miten valta asettuu rakkaussuhteessa ja muissakin ihmisten välisissä suhteissa, kun ihmiset tulevat yhteen ja haluavat tehdä asioita yhdessä ja saada asioita jotenkin elettyä ja tehtyä, niin millaisia valta-asetelmia sinne syntyy ja miten ihmiset sitä valtaa käyttää. Nyt saat mainostaa, olin niin syventynyt tuohon elokuvan katseluun, että unohdin tarkistaa, kuka tämän upean elokuvan on kuvannut. Joo, mielelläni mainostan, eli Juise Huhtala on kuvannut. Joo, nyt mulla on reikä päässä, mä en muista, että onko Juise, on kuvannut Taru Mäkelän ainakin yhden elokuvan, ja nyt tulee häneltä Reetta Aallon ohjaama lasten elokuva tulee sitten ensi vuonna. Ja sitten hän on kuvannut TV-sarjoja. Ja mä olen kuvannut hänen kanssaan Paras vuosi ikinä -sarjaa ja siitä jäi niin hyvä muisto, että sitten pyysin Juisea tähän näin. Ja kauniita kuvia, kaunis valo.
Tähän samaan herkkään tunnelmaan vaikutti todella paljon myöskin se musiikki. Kerro vähän siitä, mitä ratkaisuja te teitte. Joo. Säveltäjiksi valikoitui tämmöinen tukholmalainen pariskunta. Heidän nimensä on Jakob Hage ja Sarah Asbring, ja yhdessä he myöskin muodostaa tällaisen miksi sitä nimittäisi, tämmöinen, tai oikeastaan se on Sarahin tämmöinen artistinimi kuin El Perro del Mar, tämmöistä niinku modernia poppia. Ja he on tehneet myöskin sitten erilaisiin lavaesityksiin, musiikkia ja tanssibiiseihin siellä Tukholmassa, missä toimivat. Ja heidän kanssaan mut yhdettiin ja se oli tosi kiinnostava yhteistyö. Meillä oli heti lähtökuopissa semmoinen, tuntui, että oli semmoinen hyvä yhteinen joku buugi siinä. Ja musiikista on välillä vähän vaikea sanoilla puhua, mutta mulla oli semmoinen olo, että me puhutaan jotenkin samaa kieltä. Ja puhuttiin jotenkin siitä, että miten se musiikin pitäisi niinku toisaalta tavoittaa joku semmoinen tietty herkkä tunnelma, mikä siinä on, tai ehkä välillä vähän paatoksellinenkin, tai mikä milloinkin, mutta sitten se on niin herkkä laji, koska me kukaan ei haluttu, että se musiikki liikaa alleviivaa mitään tiettyä, tai että mikä se sitten on, minkä se siihen tuo, mikä se on se sävy ja väri, minkä se siihen tuo, kun se tuo, ja sitten samaan aikaan mä halusin, että se musiikki on siellä aika isosti, niin se oli jotenkin semmoinen niinku, se oli aika jännä semmoinen niinku tunnustelu, ja mä oon ihan hirveän tyytyväinen siihen lopputulokseen. Ja mä tykkäsin siitä, että Sarah ja Jakobkin niin kun oli aika sellaisia heittäytyviä ja ennakkoluulottomia, ja ne kokeili paljon juttuja, ja sitten, että siinä musiikissa on semmoinen jännä semmoinen huokoisuus, tai joku sellainen joku vähän oma uusi juttu. Kiitos Selma Vilhunen ja onnea 4 pienelle aikuiselle. Kiitos paljon.